Moi jengi ja tervetuloa uudelle videolle. Tänään on maanantai, kuvaan tänään My Weekia. Tulin tähän Lauttasaareen ja tää viikko alkaa työllä. Mä tulin Lauttasaareen tosiaan yhteen tämmöiseen showroomiin. Me täällä esitellään kevään 2024 kauden vaatemallistoa kauppojen sisäänostajille. Että semmonen työpäivä tänään. Ja tää on tosi kiva, mä oon tehnyt tätä aiemminkin. Vaan sovitella vaatteita ja sitten näyttää niin kuin ne päällä, että miltä näyttää. Se on just 2 kertaa vuodessa, silleen syyskausi ja kevätkausi. Mä ajoin tänne Lauttasaareen tai Vattuniemeen niin tunnin. Siis oli niin järkyttävä aamuruuhka. Ja mä ajattelin, että mä tuun vähän niin kuin about 9 tähän showroomille, niin eka sisäänostaja tulee niin kuin 9:30. Äsken oli toinen sisäänostaja, jolle esiteltiin vaatteita. Nyt tultiin kauppaan ostaa lounasta ja sitten tulee niin vielä toinen sisäänostaja ja esitellään ne samat vaatteet. Mä ajattelin jo tämmösen talon lounaa vaan, mitä tuolla kohdassa oli. Mä näyttää ihan sikahyvältä. Ja tosiaan nyt me syödään ja odotetaan, että se seuraava asiakas sitten tulee sisään. Mä en tehdä tätä huonetta vielä sitten, kun ollaan valmiita. Mä sain äsken syötyä ja nyt me taas chillellaan hetki. Mut nää vaatteet on kevään 2024 mallistoa. Eli nää tulee sitten niinku kauppoihin. Just niinku kevätkaudella. Tässä on ihan tyynyliinoja, koska on myös tyynyliinoja lakanoita. Shortsi, kukkakuosi, sininen. Sitten siihen samaan sarjaan pitkät housut, shortsit. Sitten tämmönen niinku aamutakki kautta kimono. Toinen tämmönen kimono aamutakki. Toinen asiakas, jonka piti tulla tänne showroomiin tänään, niin peruuntui. Ja nyt mä lähden sitten ajamaan sellaan päin, koska ne bikinit on edelleen noutumatta sieltä sellosta, joten nyt mä menen hakemaan ne biksut sieltä. Ja sen jälkeen me mennään Divon kanssa isoon ruokakauppaan ostaa viikon ruokaostokset. Kävin vielä tuossa Nikein uudessa myymälässä, koska mä en ollut vielä ollut siellä. Ja siellä oli niin, niin kuin kivan näköisiä tämmösiä treenivaatesettejä, niin kuin urheiluliivi plus alaosa. Niin semmoisia kaikki eri värejä, oli niin hienoa, että mä vaan olin siellä nyt. Mun pitää lähteä, koska mulla on tänään kiire aikataulu. Ja sitten Nikein vastapäätä oli Life. Ja mun tää viheriauhe on loppumassa kotoa. Niin mä olin silleen, että mä käyn nopea kattoo Lifeissa, että onko siellä. Sitten mä olin silleen, että okei. Mä katsoin niitä hyllyjä ja tätä ei ollut niin siellä hyllys ollenkaan, se oli loppunut. Sitten mä kysyin sitä myyjältä, että hei, et sattuuko siellä olemaan tätä, koska sitä ei ole hyllyssä. Sitten se oli silleen, että puhdista mun kuorma tuli tänään, että katsotaan, että onko siinä. Sitten se myyjä avasi sen kuormalaatikon tai sen pahvilaatikon ja antoi mulle sitten tän, niin mä sain sen niinku heti laatikosta periaatteessa. Mut hyvä, että mä kysyin, koska muuten mä en olisi saanut sitä. Nyt mä lähden tonne ruokakauppaan. Me nähdään Timon kanssa ruokakaupassa. Ostetaan viikon ruokaostokset silleen seminopeesti, koska sit mun pitää mennä kotiin ja sitten lähtee sinne kouluun. Mun hirvittää mennä kouluun, mä en halua mennä kouluun. Mulla on vielä jotain äikkää, en mä edes osaa äikkää, joten no, mä menen vaan sinne paikan päälle. Se on tärkeää, että mä menen paikan päälle, että mä pääsen läpi siitä, koska viime kerralla, kun mä menin äikän kurssin, niin mä sain siitä hyllätyn kurssin, koska mulla oli liikaa poissaoloja. Mä olin vähän Ranskassa ja vähän siellä ja vähän tuolla, niin sit mä pääsin läpi siitä kurssista, mikä oli kyllä vähän absurdia, mutta no, anyway. Tässä jaksossa mulla on myös tulossa Espanjan reissu. Saan nähdä, pääseekö mä tästäkään aikan kurssista läpi. Mustapippuritanssi. Mustapippuritanssi. Tää oli silloin viimeksi löyty se semmonen iso. Eikö löyty semmonen iso? Löyty jostain. Se ei ollut. Tuolla alhaalla on yks tommonen. Joo, se oli toi. Ei tätä mitään ihan liian isoa. Ei. Olisiko vaikka. Mut onks tää sit liian pieni? Ei oo liian pieni. Ajaks toi? Perus viikoruokaostokset, josta puutuu nyt kasvikset. Päästiin koulusta vähän aikaisemmin lähtee. Mulla oli siis 1 tunti, mut 1 tunti on mulla jo ihan tarpeeksi. Tää oli kurssi eka tunti, koska ruotsinkielisellä koululla alkaa aina myöhemmin kuin suomenkielisen. Kurssin aluksi kävi läpi, että erilaisia päivämääriä niin kuin milloin kun ajetaan tälleen. Ja mä katsoin sitä taulua silleen, että joo, mä oon Espanjassa silloin kun meillä on koe.
tästä puuttuu vielä kansi, sen mä kannan, mä jätin kotiin. Nyt on keskiviikko ja kello on jo 1. Me ollaan matkalla Itämäkeen ja Haagaan ehkä hakemaan ainakin valkokangas, mikä tulee sitten sinne Porvooseen. Ja tänään meillä on kiva päivä tiedossa, koska me mennään pilotekseen. Laitepilotekseen. Me mennään tänään semmoisen laitepiloteksen introkurssille. Ja mä haluaisin aloittaa laitepiloteksen, mutta oikeasti niin kuin kaikki paikat on täynnä. Mä en niin kuin mahu millekään kurssille. Ja sitten jos mä mahun jonnekin, niin se on tosi kaukana, että sit mulla ei niin kuin oikeasti ole mitään järkeä niin mennä sinne. Mä ajan joku yli puoli tuntia sit joka viikko niin kuin edes ja sitten vielä takaisin, niin siinä on mitään järkeä. Joten mun pitää perustaa oma pilotestudio. Laitepilotestudio. Se on aina ratkaisu kaikkeen. Niin, se on ratkaisu kaikkeen. Ja perustaa oma. Niin. Niin, vähän sama näin simulaattorihommis, että haluat pelata simulaattoreissa, niin perustaa oma. Niin. Ja sit se lähtee käsistä ja sit kohta niitä on kolme ja... Onks neljäs jo suunnittelussa? Ei oo. Me käytiin myös hakekaaresta Espresso Houseit. Mä otin mokka latten. Eli tässä on niinku suklaakastiketta ja sitten latte ja sitten tässä päällä on vielä kermavaahto ja vähän lisää suklaakastiketta, niin Nami. Kohta ollaan jo perillä. Sitten seuraavaan osoitteeseen. Videotykki haettu. Mulla on siis tänään vapaa päivä. Sen takia mä tulin vaan tänne autoon mukaan hinkailee. Mä oon ollut kunnon tämmönen passenger princess. Sitten vähän espresso house ja sitten penkilämmitin on päällä. Ja sit mä oon chillaillut tässä. Mutta tosiaan nyt me mennään kotiin ja varmaan jotain syyä ja tälleen. Sitten mä menen tunniksi töihin ja sitten sen jälkeen me aletaan sitten lähteä sinne pilatekseen. Mä käytin näillä ruokakaupan yhteydessä Ritualsin myymälässä. Sen lähti mukaan uusi tämmönen huonetuoksu. Tää on Ritualsin Savage Garden. Ja meillä on jo yksi huonetuoksu Ritualsista. Mä en muista sen nimeä. Mä voin näyttää sen teille kohta. Ja se meillä oli aikaisemmin tässä kylppärissä. Mutta me siirrettiin se nyt meidän olohuoneeseen. Ja ajateltiin, että ostetaan tää kylppäriin. Koska mä ajattelin, että se sopisi ehkä vähän paremmin. Joten nyt avataan tää. Tässä pyörii sit pesukone taustalla, että jos tosta kuuluu jotain ääniä, niin se on siitä. Katsotaas. Okei. Eli purkki on tämmönen. Seikö kiva? Mä ostetin tää pienempi, koska tää pieni kestää silti ihan sika kauan. Tää tuoksuu niin hyvältä. Ja laitetaan kuoritinkkuu. Niin, mä aloitan ihan vaan näillä kahdella, koska jos myyjäkin suositteli, että aloita vaan niin parilla, että tää tuoksu on tosi vahva. Niin mä aloitan tällä. Mä laitan tuon tohon, niin nyt se on sit siinä. Se on hyvä tulla. Okei, se nyt on keskelle sovi, mutta en mä tiedä oikein mihin muuallekaan mä laitan sen, koska ei tässä niinku oo kauheasti tilaa. Ja tuossa on nyt mun Dyson ja sitten toi esimerkiksi niinku sähkömasarjan ajatus. Tää on se toinen huonetuoksu, mikä meillä on tämmönen tummanpunainen. Okei, nyt me ollaan lähdössä pilatekseen. Mulla on musta toppi ja musta shortsit. Eti mulla on sama, eli all black. Tässä on pilates pre-workout. Ostin tää uusi maku ja tää on ihan sika hyvää. Okei, mä oon innessani. Tässä on nyt valmiit kynny. Mä en kestä. No niin, kiva. Kiitos paljon. Kiitos. Hyvää huomenta torstai. Mun aamu alkoi sillä, että mä tulin huolta mun kynnet. Niin kuin te näette äskeisessä klipissä, niin kattokaa, ne on ihan sikataadelliset.
Ne on niinku niin hienot. Ja tää oli ehkä kerta, kun mä kävin Veeralla tekee kynsiä. Ja ehdottomasti niinku aion nyt käydä siellä aina. Ja sitten mä käyn myös siellä Brassassa. No, en mä nyt ihan tyhjinkäsin sieltä voinut lähteä. Vaan totta kai Veeran itse ruskettava näytti niin hyvältä, niin mä ostin tämän saman, mut vaaleammassa sävyssä. Koska mun niinku luonnollinen ihonväri on tosi tosi vaalea. Sen lisäksi mun ihossa on vitiligo, eli osa mun ihosta on niin ihan valkoista ja osa on niin semmoista vaaleanruskeaa. Esimerkiksi nämä mun kädet on ihan valkoiset ja sitten tossa on sitä niin normi-ihoa. Ja mulla on niin kasvoissa silmien ympärillä on niin ihan valkoista. Se on syy, miksi mä käytän aina ruskeat luomiväriä, koska sinne mun luomet on valkoiset luonnostaan. Mun kaula on kans ihan valkoinen. Mä olin aika paljon tosta vitiligo-ihoa. Niin mun kaula on normisti niin ihan valkoinen. Sen takia mä käytän aika usein pelkästään niin tällä alueella itse ruskettava. Jos mä en jaksa levittää koko niin kroppaa, niin mä levitän tosiaan vaan tähän. Silleen, että mä en näytä tästä ihan valkoiselta, koska vaaleinkin mahdollinen meikkivoide on silloin liian tumma, koska tää on ihan valkoinen. Totta kai siihen sit myös tän uuden kintaan, koska mun kinnaskin on vähän crusty, että se pitää kyllä päivittää. Ja sitten, siis mullahan on ripsiharjoja varmaan niin kuin 100 kappaletta kotona, mut mun oli pakko ostaa uusi tämmönen, koska tässä on tämmönen säilytyspurkki, niin kuin te näette, ja sit tossa on tämmönen timantti, niin kuin niin hieno. Tämmönen torstain aloitus, nyt kello on sen yli 10, olisiko se joku 20 yli 10, mä lähden nyt ajamaan kotiin päin, ja sitten ehkä treenaan, tai editoin, tai jotain. Mulla meidän tänään iltavuoro. Että mulla on töitä kello 16, mutta mulla on koko päivä tässä aikaa, joten mä ajattelin, että voisin ehkä mennä treenaa. Vaikka vaan nyt mun puhelimella, koska mun kamerasta on loppunut aikaa. Mä unohdin laittaa sen laturiin eilen. Mutta mä teen mulle avokadoleipää ja mä teen nyt vielä matchaa myös. Ja syön nää ja sit mä lähden salille. Heillä treenataan tyyli jotain yläkroppaa, tai voisi ainakin tehdä yläkroppaa huomenna ehkä jalkoi. Siitä pilatestunnista. Mulle ei ainakaan tullut niin kipeäksi lihakset, joten tänään pystyy ihan hyvin niin kuin treenata. Mulla piti olla tänään vapaapäivä. Mulla ei sittenkään ole. Mä menen töihin Lahteen tekee semmoista maistatusta. Ja mä tykkään maistatuksissa niin paljon, se on niin kivaa. Niin mä menen maistuttaa näitä B-kind-patukoita. Tiedätte varmaan B-kindit. Semmosia niinku granola-patukoita ja myslipatukoita semmosia. Niin siitä tulee tosi hauskaa. Ei. Mut joo, mä nyt treenataan tässä. Ja siis mä sanoin eilen, että mä ostin sen uuden itse ruskettavan, niin kattokaa kuinka tumma tää on. Mut mä en tiedä, onko tässä karttaväriä. Tässä saattaa olla karttaväri, mä en oo vielä käynyt suihkussa. Mutta tää on kyllä aika tumma. Se oli eka kerta, kun mä laitoin sitä, niin mä en tiedä, onko mä laittanut sitä myöskään niin hyvin, kun se oli semmoinen erilainen, mitä mä oon yleensä niin kuin tottunut käyttää. Mut joo, mä tein varmaan jonkinnäköisen semmoisen kiertoharjoittelun. Ja kello on nyt sen 20:12, joten nyt mä lähden ajamaan. Mulla menee 55 minuuttia ajaa, niin mun pitäisi olla siellä vartin etuajoissa, joten mun pitäisi ehtiä nopeasti hakea jostain jotain välipalaa. Mulla on tässä lounas mukana, mutta mä tarvisin jotain välipalaa just niin kuin ton treenin ja sitten työn väliin. Mä en tiedä oikein kuinka hyvä valo tässä on, mutta mä pääsin just tähän Lahden parkikseen. Mä oon siis kauppakeskus Karismas. Mä oon ollut täällä aikaisemmin. Parkkeerasin tähän, kello on vähän yli 20 yli 1, joten mä lähden nyt sitten metsästää, että missäköhän se kauppa on. Eli mä menen siis tohon sittariin, niin maistattaa tosiaan niitä patukoita. Me ollaan matkalla Hello Helsingin keikalle. Meillä oli niin kiire, niin mä en ehtinyt kuvaa, kun me niin kuin valmistauduttiin, mutta mä olin siis tänä aamulla töissä ja sitten me tulin kotiin, me tehtiin ruokaa, tehtiin taas grilliruokaa. Ui, nyt kamera saattaa puhua.
tehtiin grilliruokaa ja sen jälkeen me sitten alettiin laittautua. Mennään tosiaan vaan autolla tuonne Tavastialle, koska mulla on huomenna töitä ja Timo menee huomenna golfaa, niin me tullaan sitten vaan keijon jälkeen kotiin ja mennään sille aikaisin kuu, herätään freeseinä. Niin semmonen ilta. Tiedätkö, tulee tosi kivaa. Timo, mitä sä arvaat ainakin, että tulee? Ainakin. Niin. No, ainakin reiviluola. Mä veikkaan nyt aika paljon niinku sieltä niinku uusimmalta levyltä, että varmaan tulee Tuli kärpäset ja Piilota mun kyyneleet ja... Kiitos ja kirosana ehkä. Pelikaani. Pelikaani. Pelikaani on kyllä tosi hyvä biisi. Niin. Tuleeks maailman highway. Puolen. Ehkä tota... Mahdollisesti maailman toisen puolen. Tuleeks Texas? Texas ehkä tulee. Niin. Leo räppää. Tultiin Dunkinin drivin ja mä otan ranskalaiset ja McFlurryn kiuskilla. Mä kävin ottaa nää uudet kynnet, niin mä sain kehuja mun kynsistä näin töissä. Et Veeroissa katsot niin mä sain kehuja näistä. Pojat on tullut kävellen niin drivinin. Niin ollaan mäkin kyllä oltu kerran. Ootko? Joo, Krisunko kerran Oltiin menossa sisään syömään, vedettiin autot parkkiin ja sitten meillä sanottiin, että sisälle ei pääse syömään. Siis Espanjassa oli semmoinen outo juttu, että kun oli just Espanjassakin toi Mäkkärin drive-in, niin sitten kun oli just pelkkä drive-in, että ei päässyt sisään ja eihän meillä ollut autoa siellä käytössä, niin ne ei palvellu, koska sulla ei ollut autoa. Että siis sun pitää ottaa taksi ja mennä drive-iniin. Että sä saat niinku sen sun safkan. Se on vähän outoa.